tekemistä varten ja se näkyy myös radalla. Parhaimmillaan mittari käy jopa 300. Myyskan auto 900 saa Valmet ne valmistaa. SM Racing huolehtii, että jokainen ajassa. Nyt tulee merkkiluokka, rata-auto kotimainen, kuin Jussi Suojakuokka, ärhäkkä ja suomalainen. Sydän pellin alla sykkii, tuon auton monipuolisen. Tänään raju ratatykki on työauto huomisen. Tervetuloa hyvät autourheilun ja autojen ystävät seuraamaan Suomen uusimman moottoriradan vihkiäiskilpailua Länsirannikon rataa. Tässä Saab Valmetin toimitusjohtaja Juhani Linnoinen yhdessä kilpailuvalvojan Matti Päivärinnan kanssa leikkasivat sinivalkoisen nauhan poikki ja näin Länsirannikon rata avattiin virallisesti täällä Uudessa Kaupungissa. Rata koostuu Saab Valmet autotehtaan koeajoradasta sekä laajasta tehtaan parkkialueesta, jonne Matti Päivärinta, Jaakko Markula ja kumppanit olivat suunnitelleet runsaan kilometrin mittaisen, hyvin vaihtelevan ja vaativan radan. Saab 900 M-merkkiluokka ajaa kahta eri sarjaa, Saab Neste Alfa Cupia, jota käydään kesäaikaan, sekä Saab Neste Alfa Trophy-sarjaa, jota ajetaan talvisilla jääradoilla. Talven jääradat olivat nyt sitten takana ja näin päästiin kesäisissä tunnelmissa ajamaan Uudessa Kaupungissa. Ja talven kaikki kolhut, mahdolliset puutteet ja epäkohdat oli autoista parannettu ja vauhti oli mukavaa. Kaikki kilpailijat olivat hyvällä kalustolla liikkeellä. SM Racing Timo Mäkelän johtamana ja Timo Kittelän ja Eikka Malmin siinä omia hommiaan asiantuntevasti hoitaen on antanut Saab-merkkiluokan kuljettajille paljon hyvää tietotaitoa ja autojen ominaisuudet, vauhti ja liikkuvuus ovat parantuneet oleellisesti. Myöskin kuljettajat Timo Mäkelän kokeneen kilpa-autoilijan isällisessä komennossa, jos näin voidaan sanoa, ovat kovasti siistineet ajotapaansa ja alkuvuosien hurjat Saab-merkkiluokka kolarit ja tönimiset ovat käytännöllisesti katsoen historiaa. Tässäkin mennään vauhtisuoran päähän aivan vierekkäin, mutta renkaan savuamisesta johtuen ja siitä huolimatta kuitenkin mennään siististi. Kaveri jarruttaa viereen, mutta seuraavassa kaarteessa jo kaveri jälleen kuittaa, mutta kukaan ei kosketa toistaan. Tämä on erittäin suuri edistysaskel tällä kertaa sitten Saab-merkkiluokalla. Länsirannikon ratakilpailussa ajettiin ensin alkueriä, joista sitten aikojen perusteella päästiin mukaan B- ja A-finaaleihin. Ja tässä sitten Turkka Elovirta punaisella ajokillaan ja Pertti Kuismanen valkoisella Superkart Silja TS:llään näyttävät tosi vauhtia. Ja nämä karting-autot, jotka liikkuvat yli 250 kilometriä tunnissa suurimmilla radoilla, ajoivat sitten yli 10 sekuntia kovempia kierrosaikoja tälle meille tutulle Länsirannikon radalle kuin mitä Saabit konsanaan. Saabien ei siitä kuitenkaan tarvitse olla pahoillaan, sillä näille pienille tulisille menijöille eivät pärjää oikein mitkään muut isommatkaan autot, sen paremmin A-ryhmän kuin Special Salo-luokankaan menijät. Pertti Kuismanin ja Turkka Elovirta siis näytös luonteisesti mukana radan vihkiäiskilpailussa ja myöskin yleisöä oli paikalla mukavasti. Vakka-Suomen messut osaltaan auttoivat asiaa, samaten paikalla ollut Saab-merkkiluokka sekä Boykot-yhtye. B-finaali ajettiin ensin ja rallycrossin tyyliin, siitä nousijat sitten pääsivät A-finaaliin ja tässä tapauksessa kaksi parasta pääsi A-finaalin kuvioihin mukaan. Jämsäläiset kaksoispojat Marko ja Petteri Aaltonen ovat mukana Saab-merkkiluokassa ja molemmat ovat siirtyneet suoraan kartingista tähän ja nämä nuoret 19-vuotiaat veljekset ovat sitten vauhdilla mukana Saabissa ja tällä kertaa Petteri johtaa B-finaalia, kun mennään ensimmäisiä kierroksia. Petteri samoin kuin Markokin ovat saaneet eri vapauden ajaa kilpaa siitä huolimatta, että niin sanottu 80 lätkä on siellä siviiliauton takaikkunassa vielä. Ja tämä osoittaa Suomen autourheilun päättäjiltä hienoa pelihenkeä
ihan samalla tavalla kuin muun muassa tuolla Formula Fordien puolella. Hannu Rinnelaturi aloitti uransa Fordin ratissa peräti ilman ajokorttia, mutta sitten parin osakilpailun jälkeen oli Hannullakin kortti taskussa ja eri vapaudella hommaa jatkettiin. Näin nuoria kuljettajia pitääkin kohdella ja he innostuvat ja ajavat hyvin. Ja Petteri Aaltonen näytti tässä vanhoille kokeneille konnille vauhdin mallia ja ajoi itsensä suvereenisti A-finaaliin, missä velipoika Marko Aaltonen jo valmiiksi oli. Jämsän äijiä edustavat kaksospojat ajoivat viikkoa myöhemmin sitten Kemorassa myöskin mainiosti. Tässä johtava Petteri Aaltonen otti siellä voiton ja Marko, toinen veljeksistä, oli erinomaisesti ajaen 4. Seppo Muhonen on Jyväskylän urheiluautoilijoiden kuljettajia numerolla 23, turkoosilla Saabillaan siinä toisena. Mies on ollut Saab Neste Alfa Trophyssa mukana tänä vuonna ensimmäisen kerran tässä sarjassa sijoittuen hienosti 6. Seppo Muhonen, kuten moni muukin kuljettaja, omaa kovan kokemuksen jo muusta autourheilusta, mutta on valinnut sitten Saab-merkkiluokan omakseen monistakin eri syistä. Hyvin usein kuulee näiden vanhojen kokeneiden sotaratsujen puhuvan siitä, kuinka tässä luokassa on hieno ajaa, koska kuljettaja ratkaisee eivät niinkään paljon autot, kun autot ovat kaikilla periaatteessa samanlaiset. Ja toinen, mitä kuljettajat arvostavat, on runsas autojen määrä sekä erinomaisesti organisoitu koko sarja- ja merkkiluokkakoneisto, mikä Saabinkin tiimoilla pyörii. Näin on Petteri Aaltonen vetänyt tässä sitten oikein huomattavan raon kanssakilpailijoihinsa. Seppo Muhonen johtaa siinä sitten jälkijoukkoa toisella tilallaan. Ja Junnu Koskinen, takavuosien moninkertainen Suomen mestari, on jätetty nyt sitten tässä B-finaalissa armotta peränpitäjäksi. Kerta toisensa jälkeen lähdettiin tuosta tiukasta tehtaan mutkasta sitten pääsuoralle. Ja kilpailijat luonnehtivat rataa varsin mielenkiintoiseksi, vaativaksikin. Varsinkin nämä kuvassa näkyvät vauhdikkaat ajettavat kaarteet olivat kaikkien mieleen. Kuljettajien yhteinen kommentti olikin, että kun tuosta parkkialueen pian nähtävästä osasta, eli tältä alueelta, saadaan pienet epätasaisuudet pois sekä pääsuoraa hieman leveämmäksi, on tämä rata varsin mainio taistelutanner Saabeille ja monelle muullekin kilpa-autoluokalle, mitä rata-autoilusta löytyy. Seppo Muhonen Jyväskylästä jarruttaa sinne pääsuoran päähän ja hänellä on siinä sitten kannassa kaksikin kuljettajaa ja punavalkoisella Saabillaan numerolla 9 tulee siinä Hannu Kruun 4. tilalla ja hänen edellään sitten ajelee Marko Aaltonen siinä tutuissa Jämsän äijien ja tämän Aaltosen veljesten tiimin väreissä. Kuljettaja ei tietenkään ollut Marko Aaltonen, vaan numerolla 25 ja Arto Grönroos Tampereen urheiluautoilijoista, ystävämme, joka tämän talven jääratasarjassa oli 12 ja on autokoulun opettaja sieltä Tampereelta ja yhdessä Markku Kuusijärven kanssa kiertää näitä kilpailuja läpi. Ja pojilla on yksi suomalaisen rata-autoilun hienompia varikkoständejä valoilla varustettuine mainoskehikkoineen sun muineen. Arto Grönroos palkittiinkin Saabin iltajuhlassa ja talvisarjan palkintojakotilaisuuden yhteydessä mainostoimistojen kunniapalkinnolla siisteimmästä kalustosta. Ja siinä numerolla 25 Arto Grönroos Tampereen urheiluautoilijoista, perässään Helsingin luaan Hannu Kruun punavalkoisella Saabilla. Hannu Kruun on 45-vuotias ja tämä kuvaa sitä, että aivan poikasia ei ole täällä mukana koko porukan osalta, vaikka siellä tällaisia 19-vuotiaita Aaltosen veljeksiäkin on sitten vastapainoksi ihan sopivasti. Seppo Muhonen kääntelee siinä, Petteri Aaltonen on häipynyt kuvasta jo ajat sitten ja näin rupeaa pikkuhiljaa kaksi parasta löytymään A-finaalia varten, samalla kun yleisön joukossa sitten hieman pideltiin korvia, ei varmasti Saabin, vaan lähinnä kuulutuksen kovan äänitason vuoksi. Kuljettajat ajoivat erittäin siististi tässä kilpailussa. Aiemmin oli suunniteltu, että tässä osakilpailussa jaetaan Saab Neste Alfa Cup-pisteitä, mutta yhteisessä kokouksessaan SM Racingin edustajien ja kuljettajien välillä päätettiin, että ajetaanpa tämä ensimmäinen kerta vielä näytösajona, mutta ajetaan se vauhdikkaasti, hyviä tapoja noudattaen.
Ja tämän kokemuksen jälkeen sitten ensi vuonna tullaan paikalle ja täräytetään pisteistä oikein tosi mielessä. Uusi Saab-merkkiluokan lehti kiinnosti yleisöä kovasti. Kuljettajaesittelyt olivat siinä Juha Nylundin toimesta todella hienosti tehtynä ja kaikille tulivat Saab-merkkiluokan kasvot entistä tutummiksi. Numerolla 7 ajaa siinä Seppo Niinikoski Karstulasta. Seppo Niinikoski on tullut jokamiesluokan kautta, Rallycrossin KRC-luokan kautta mukaan Saabeihin ja on erinomainen kuljettaja, jolla vielä toistaiseksi on kuitenkin ajossa ollut pientä ailahtelevuutta ja välillä Seppo on aivan kärjessä, välillä sitten hännillä, kuten tässä. Numerolla 21 Jämsän äijien Petteri Aaltonen ja 23 Jyväskylän urheiluautoilijoiden Seppo Muhonen ovat B-finaalin 2 kärjessä ja he ottavat sitten A-finaalin lähtöpaikat sieltä takaa starttiruudusta. Ja ruutulippu heilui Uudenkaupungin radalla ja A-finaaliinhan Rafu Huhta ja Jyrki Honkaniemi toivat ruutulipun oikein Daytona 500, Indianapolis 500 kilpailusta asti. Ja näin hyvin tällaisella kunniakkaalla ja muistorikkaalla lipulla sitten liputeltiin. Tässä lähdetään A-finaaliin ja sisäradalta paalupaikalta numerolla 10. Ilpo Hietanen Nurmijärven urheiluautoilijoista ottaa hyvän startin, mutta nuori 19-vuotias Vihdin Mika Salminen ei anna sitten yhtään periksi, vaan täräyttää voimakkaasti tuonne kaarteeseen ja on kakkosen. Kolmantena tulee Markku Kuusijärvi, joka siinä sulkottelee kanssakilpailijan kanssa sen verran, että Sorakin siellä pölähtää. Mitään se vakavampaa ei kuitenkaan satu. Ja Markku Kuusijärvi nousee siinä sitten kolmannelle tilalle. Markku Kuusijärvi on ollut Saab Neste Alfa Trophyssa eli jääradalla 87 vuonna 4. Ajaa kilpailunumerolla 2 tässä kuvassa. Ja vuonna 1988 Markku Kuusijärvi voitti Saabin jääratasarjan. Saab Neste Alfa Cupissa vastaavasti asfalttipuolella 87 Kuusijärvi oli 9. ja vuonna 1988 toinen. Tamperelainen neon- ja mainosvaloalan yrittäjä pitää Saab-merkkiluokasta sen takia, että kulut siinä ovat alhaiset. Ja yksi kriteeri, mistä Markku aikanaan on usein puhunut, oli se, että hän halusi kerrankin lähteä uudella ajamattomalla autolla mukaan autourheiluun. Ja Saabissahan tämä toteutuu mitä erinomaisemmin, koska Saab-merkkiluokan autot valmistetaan aina täysin käyttämättömistä tuliteristä osista. Saab-valmetta nämä autot valmistaa, kuten tuossa Mikko Alatalon laulussakin todetaan. Ja sitten SM Racing Timo Mäkelän johdolla Heikka Malmin toiminnassa siellä korjaamon puolella autot saatetaan hyvään kisavireeseen. Saab on toki sellaisenaan tehtaalta valmis kilpailuun, mutta kaikille, jotka tätä ohjelmaa katsovat ja mahdollisesti suunnittelevat Saabeihin osallistumista ja auton hankkimista, suosittelemme ilman muuta käyntiä autoineen Timo Mäkelän luona, jolloin vältytte monelta kantapään kautta tulevalta opilta. Timo Mäkelä on erittäin tasapuolinen ja tekee kaikille samanlaiset hommat samassa järjestyksessä ja näin sitten on enää sen jälkeen miehestä kiinni, kuinka ajo sujuu. Ilpo Hietanen ja Mika Salminen numerot 10 ja 4 näyttävät tässä meille mukavaa vauhtia, tulevat sinne tehtaan kaarteeseen Neulansilmään ja lähtevät pääsuoralle Markku Kuusijärvi siinä seuraavana ja sitten muu porukka. Seppo Muhonen tulee täällä autoineen ja Petteri Salminen on aloittanut nousunsa. Petteri Aaltonen on aloittanut tuossa nousunsa samaan aikaan kuin Seppo Muhonen numerolla 23 kohtaa autourheilijalle niin tutun hartia lukon ja painaa kädet jäykkänä, jarrut pohjassa kaarteesta suoraan ja Saabista etupuskuri hieman rypistyi, mutta vauriot onneksi olivat vähäisiä. Saab-merkkiluokassa on mukana mielenkiintoisia persoonia. Juhani Koskinen, 5-kertainen rata-ajon Suomen mestari. Jon K. Westman, joka ajaa todella lujaa A-ryhmän enintään 2000 kuutiota luokassa. Samoin Special Saloneissa ajaa myös Saabilla. Kari Uusitupa, todellinen veteraani autourheilusta Kokkolasta, on tietenkin kuvioissa. Unohtamatta tietenkään Lauri Törhöstä, maailmanennät elokuvaohjaajamme, joka ensimmäiset kaudet ajoi Saabilla lähes poikkeuksetta videokamera autossaan sisällä ja keräsi näin materiaalia sitten Saab-filmiä varten. Amerikan raittihan on Laurin viimeisin suurtyö.
Antti Tuurin romaaniin pohjautuu. Aaltosen kaksospojat Marko ja Petteri, Marko numerolla 20 ja tässä ruudussa numerolla 21 Petteri Aaltonen ovat todellisia ilopillereitä. Viime vuonna Marko oli 23. asfaltilla ja Petteri 18, mutta tällä kuluvalla kaudella ovat sitten Jämsän kaksospojat näyttäneet, että vauhti on aivan eri luokkaa kuin tuossa tutustumisvaiheessa viime vuonna. Silloinhan kaksospojat siirtyivät suoraan karttingista tähän lajiin, kumpikin kertoi siinä vaiheessa, että niin sanottu koppiauto on hieman outo. Ja varmasti onkin, mutta äkkiä ovat pojat autonsa sisään päässeet, että mekaanikot säätäneet kumpaisenkin saapin hienoon kuntoon. Pekka Virtanen numerolla 26 ajaa myöskin saapilla. Tampereen urheiluautoilijoista tuleva Pekka on peräti 48-vuotias, mutta kuten usein on todettu, ikä ei paina. Ja Marketta Oksala, joka tässä on kuuluttajan luona vierailulla, on usein myöskin saapissa nähty viehättävämmän sukupuolen kilpailija. Ja Marke Oksalan saavutukset autourheilusta lienevät kaikilla lajia seuraavien tiedossa. Martti Pesonen päästelee myöskin saapilla, jos edelleen tässä asemalla seuratessamme poimimme näitä vanhoja tuttuja nimiä. 46-vuotias Hyvinkään moottorikerhoa edustava kuljettaja, jolla on road racingissa, moottoripyöräilyssä 4 SM-kultaa, käy saapin puikoissa myöskin aina silloin tällöin. Tuorein saapeihin tulija on 35 Tapani Raunela Turun urheiluautoilijoista ja Olli Virtanen, vanha autourheiluveteraani. Sieltä Tampereelta hänkin numerolla 33 on innostunut myöskin saapeihin. Kerrottakoon, että saapeissa on peräti 3 Virtasta, Valtteri Virtanen, Pekka Virtanen ja Olli Virtanen. Ja Valtterin ja Pekka Virtasen välillä vallitsee sitten isä-poika-suhde siten, että Pekka on isä ja Valtteri on poika. Näin numerolla 10 Ilpo Hietanen, numerolla 4 Mika Salminen ovat karanneet muulta joukolta ja jarruttelevat tuonne Seppo Muhosen ulosajon paikkaan. Sepon saappi on siellä ulkoradan puolella ja hienoa ajoa kummaltakin. Mika Salminen todellakin vasta 19-vuotiaana omaa mitä mahtavimmat eteenpäinmenon mahdollisuudet. Markku Kuusijärvi on 43-vuotias ja Markunhan me tuossa äsken esittelimme, mutta kuten huomaamme, ikä ei vauhtia rasita, eikä 43 nyt tietysti vielä ole ikä eikä mikään, mutta komeasti Markku kaikesta huolimatta työntää autollaan tulemaan. Erittäin siisti kalusto on myöskin Kuusijärvellä aina tallikaverinsa Arto Grönruusin tapaus. Ja siellä kovia ohitusyrityksiä. Marko Aaltonen yrittää voimakkaasti ohi Turun Ulaan Pekka Anttalaisesta. Ja pääsuoralle kiihdytellään ja siinä taistelevan 20 sitten Tampereen Ulaan Kimmo Lehtonen. Tampereen urheiluautoilijoista on tässä luokassa todella suuri edustus. Useita kilpailijoita on Tampereen urheiluautoilijoista. Ihan tuonne 10 kappaleen pintaan löytyy Tampereen poikia tässä luokassa. Takakaarteilla oli tämä kurvi sitten yksi parhaita ohituspaikkoja ja sinne tullaan hurjassa sladissa. Aluksi kuljettajat turvautuvat ainoastaan tuohon pääsuoran jälkeiseen ohituspaikkaan, mutta kuten näimme, niin kilpailun vanhetessa rupesivat radan metkut tulemaan jo tutuksi ja niin siellä painoi numerolla 20 sitten Marko Aaltonen ohitse Pekka Anttalaisesta, joka siinä kovasti vastusteli usean kierroksen ajan Markikojan vauhtia. Erittäin kova kamppailu on tällä hetkellä käynnissä ja Marko Aaltonen säväytti samoin kuin velipoikansa Petteri Aaltonen, joka tässä on 5. sijalla paikalla ollutta yleisöä hyvällä ajollaan. Marko Aaltonen oli valmiiksi A-finaalissa ja Petteri sitten sinne nousi B-finaalin kautta. Ja molemmat veljekset todellakin päästyään kanssakilpailijoistaan siitä etupuolelta nimenomaan eroon antoivat palaa tuutin täydeltä ja meno oli koneen yksi tämän kilpailun suuria säväytyksiä. Sen sijaan vanhat mestarit Ilpo Hietanen ja iästään huolimatta vanha mestari Mika Salminen karkasivat ja hieman pilasivat meidän jännitystämme, mutta onhan se hyvä, että voittajat saavat ajella rauhassa silloin kun ajo maittaa ja auto toimii. Näin tullaan jälleen tuonne takamutkille
Jassu Markula ja Matti Päivärinta olivat tämän radan suunnittelun takana. Ja siitä kyllä löytyi ainakin ohituspaikkoja, joka ei tällä radalla päässyt ohi, niin ei varmasti pääse muillakaan radalla. Bridgetown Saab Neste Alfa, muun muassa vanhoja tuttuja yhteistyökumppaneita, samoin kuin Superpower-akut ovat olleet useita vuosia vauhdissa mukana, kun Saab-merkkiluokkaa ajaa. Ja vauhtisuoran päähän jarrutetaan niin, että savu hieman sieltä kumista pölähtää. Kuminhan ei periaatteessa tarvitsisi näissä hommissa palaa, mutta ainakin se on merkkinä siitä, että kuljettaja yrittää todella kovasti jättää jarrutuksen aivan viime tinkaan. Mika Salminen näyttää tässä jo aivan selvästi helpottavan vauhtiaan Ilpo Hietaseen nähden ja toteaa tilanteen hyväksi, ja rauhallisella ajolla Mika sitten varmistikin itselleen kakkostilan. Ilpo Hietanen on saanut tämän kauden hyvin käyntiin. Viime vuonna hän oli asfaltilla 10. ja tänä vuonna sitten Saab Neste Alfa Trophyssa jääradalla 16. Nämä asfalttikuviot ovat lähteneet nyt hyvin käyntiin ja näin sitten tullaan maaliin. Ilpo Hietanen voittajana, toisena ystävämme Mika Salminen ja kolmantena Markku Kuusijärvi. Ja Indianapolis 500 kilpailusta Rafu Huhdan ja Jyrki Honkaniemen tuoma lippu siinä heiluu. Ja näin sitten siirrytään hiljaisella ajolla tuonne varikkoportille, mistä sitten lähdettiin mukaan kunniakierrokselle Cabrio Saabilla, kuten näissä Saab-merkkiluokan kuvioissa aina tapana on. Siinä komeita Saab-palkintoja ja tässä Rafu Huhdan kyydissä perinteisellä kunniakierroksella Cabrio Saabissa ja siellä keskellä voittaja Ilpo Hietanen, kuvaruudussa vasemmalla kakkoseksi tullut Mika Salminen ja punaisessa ajopuvussaan kolmonen Markku Kuusijärvi. Toimitusjohtaja Juhani Linnoinen jakoi palkintoja ja näin oli Länsirannikon rata Uudessa Kaupungissa Saab Valmet autotehtaalla avattu ja se oli nähnyt ensimmäisen virallisen kilpailunsa. Ja tässä näemme lopputulokset samalla, kun voittajakolmikko on palkintokorokkeella Ilpo Hietanen, Mika Salminen, Markku Kuusijärvi, Kimmo Lehtonen, Petteri Aaltonen, Jukka Suominen, Marko Aaltonen, Pekka Anttalainen, Antti Alahonkola ja Seppo Muhonen siinä A-finaalin parhaimmista. Ja yleisö seurasi palkintojen jakoseremoniat ihan loppuun saakka. Ja mitäpä olisi kunnon autourheilukilpailu ilman samppanjasuihkuja. Ja tärkeintähän samppanjasuihkutuksessa on kastella mahdollisimman monta kaveria. Näin oli kilpailu Länsirannikon radalla Uudessa Kaupungissa päättynyt.